Pikainen update tältä päivältä. Nyt on aloitettu toisen puolen koripaneeleiden maalaus kanssa. Kokeillaan vähän eri tekniikkaa, että tulisiko sillä parempi ja tasaisempi pinta. Ainakin hyvälle näyttäisi. Sen lisäksi poikkirautaa vedetty pohjaväri ja lisävaloteline. Kanssa vedetty ensimmäinen kiekka valkosta. Kuultaa aika perkeleen pahasti läpi, mutta varmaan 2-3 kiekkaa lisää, niin se on siinä.